Tosi paljon se politiikka ylipäätäänkin niin itsessään sotkee asioita. Että se, että se kun asioiden ei anneta olla yhtä selkeitä kuin ne on. Mm. ja Se oikeasti tutustuu vaikka mihin tahansa uskonnolliseen kirjallisuuteen. Mm. Ainakin mä oon kokenut omasta vedäkirjallisuudesta, mitä meillä on. Että, että Ne on oikeasti tosi simppeleitä, niin kertoo kaikessa juurta jakseen. Mm. Mutta sitten taas me halutaan tehdä niissä joku show esimerkiksi. Voin sanoa selkeästi, että tämä on ehkä tämmöinen unpopular opinion, mutta Intian historia perustuu uskonnon sekoittamiseen politiikkaan. Mm. Se, että okei, jos ihmiset uskoo, siis ennen, ennen tavallaan pahimpia niin kuin politiikan sotia, hindut ja muslimit rukoili yhdessä. Mm. Toisella oli paasto, toiset autto. Mm. Toisella oli paasto, ne toiset autto. Mm. oli ruokaa, teki ruokaa. Tälläkin hetkellä iftareissa, niin kuin meilläkin mm. Intiassa olevat temppelit, niin ne, tekee iftar, ne järjestää iftarijuhlan. Mm. Itse, jos sä oot niin sulla ei pakolla aikaa ruokaa. Mm. Ne järkkiä ne ruokkii, kun meillä on paastot, muslimit ruokkii ja tällä tavalla. Mm. Et, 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 tätä on. Mm. Mutta sitten taas tulee jotkut poliittiset johtajat, jotka näkee, okei, okay, nämä tottelee. Äh, jos mä sanon näin, nämä tottelee. Ja sitten ihmiset on silleen, okei, okay, toi varmaan mm. sanoo, että hei, tee uskonto sanoo tällä tavalla. Mm. Ja, ja tavallaan, teidän täytyy tehdä näin. Mut kun ihmiset ei itse lukenut niitä kirjallisuutta, sen takia ne tottelee väärin. Se on se. Ja massa on helposti manipuloitu tapissa. Kyllä, just näin.